ja täällä tuottaja Jääskeläisen juhannuksessa päivystävässä vielä iltakymppiin saakka tuottaja Jääskeläinen ja Samu. Yes. Ja nyt on aika lähteä tekemään sitten juhannustaikoja. Ja tota, meillä on Veera Kiikalasta linjoilla. Moikka Veera. Moi Veera. Moi. Ja taidat olla tota sinkkunainen. Kyllä. Hyvä, koska meillä on tässä niinku lista näitä taikoja ja tää oli viimeinen taika. Ja tota, tässä on niinku kaikkien muiden taikojen jälkeen viimeinen taika alkaa näin. Jos nämäkään keinot eivät riitä, sinkkunainen voi aina kokeilla vielä yhtä konstia. Ja tää taika tulee sulle. No niin, eli kerrotaan vielä sen verran, että sä oot tällä hetkellä mökkiympäristössä Kiikalassa. Joo. Ja minkälainen vaatetus sulla tällä hetkellä päällä? Rintaliivit ja pikkuhousut. Mitä on rintaliivit ja? Pikkuhousut. Rintaliivit ja pikkuhousut. Okei. Okay. Riittää. Joo. No. Okei, okay. No niin. Me ei voida taata sitten, koska periaatteessa olla ilkoisen alastomana, mutta tota. Ja sit se on, tähän liittyy toisen osapuolelle myöskin halkopino. Onko sun halkopino siinä lähellä? Vieressä. Okei, okay, ota siitä noin 5 metriä matkaa siitä halkopinosta. Ja sitten sen jälkeen mene selin sitä halkopinoa päin. Okei. Onko se valmiina nyt siellä? Nyt Samu kertoo ohi, että mitä sun pitää nyt tehdä. Elikkä kävele selkä edellä halkopinoa kohti, alastomana tietenkin. Eli oot sä valmiina? Joo. Ja nyt sun pitäisi kävellä sitä halkopinoa päin. Ja semmonen halko, joka tökkää ekana sun takapuolta, niin kertoo sun tulevasta miehestä. No niin, ja nyt sun pitää ensimmäisenä verran riisuta telkosen alastomaksi vielä. Muuten tää, taika ei toimi. Okei. Okay. Okei, okay. Ootko sä valmiina? Joo. No niin, sano heti, kun sä oot alasti. Joo. Ei tässä voi näin jo. Onko sä nyt valmiina? Joo. Sä oot nyt ihan alkossa alastomana. Kyllä. Okei. Okay. No niin, hienoa. Sitten saat selkeä halkopinoon päin. Ja sit sä lähdet pikkuhiljaa pakittaa sitä halkopinoa päin. Joo. Älä katso taaksepäin. Pakita. Niin kauan, että sun pylly osuu sinne halkopinoon. No. Osuuko se jo? Kyllä. Okei. Okay. Ja sitten nyt sun pitää koskettaa sitä, että mikä se halko on, mikä ensimmäisenä osu teikällä sen hanuriin. Toivottavasti ei uponnut. Ota se käteen siitä. Ei, mä otan sen käteen. No niin. Tota, minkälainen halko se on? No, ruskeita. Joo. Minkä muotoinen se on? Onko se kokonainen? Onko se halki? Onko se kokonainen? On. Okei. Okay. Hei, tää kokonainen halko lupaa sulle poikamiestä. No niin. Hei. Hei. Kyllä tää lupaa myös jonkun palkinnon tässä näin. Oli tää sen verran rohkea veto. Todellakin. Siis, ootko sä nyt vielä ihan oikeesti ilkoisen alasti siellä teidän jossain niityllä? Kyllä! Kuvamateriaali voi kyllä laittaa studioon. Kyllä, ehdottomasti. Mut hei oikeesti, mahtavat päästä mukaan. Tää tarkoittaa sitä, että sä tulet löytämään sulle itsellesi hyvän poikamiehen. Joo, saadaan me toivoa biisiä vielä. No totta kai. No itse asiassa, tässä on nyt niin paljon porukka huutanut reggae-rekkaa, että mun on pakko soittaa se seuraavana. Mut oliks siellä jotain, minkä näköinen, mitä? Tuo käy meille erittäin hyvin. Hienoa. Se soi seuraavana. Oikein hyvää juhannusta. Ja totta niin. Ei muuta kuin muutkin vaan alastomaksi uskuttelemaan niitylle. Joo. No niin, moi. Totta ja Jääskeläisen juhannus on niin hot. Ja mä oon ihan et, mein Gott. Energy.